Me oltiin mukana järjestämässä alkuvuoden merkittävintä myyntitapahtumaa Lahden Sibelius-talolla, jossa Winter of Sales starttasi jo 3. kertaa. Me vastattiin tapahtuman teknisestä suunnittelusta ja toteutuksesta yhdessä Eventum Lahden kanssa, visuaalisista materiaaleista, jotka tehtiin Kuukin suunnitteleman visuaalisen ilmeen pohjalta, aikataulun suunnittelusta ja stakemanageroinnista, screen-tekniikasta, monikameratuotannosta, aftermovien kuvauksesta sekä valokuvauksesta. Tämän lisäksi meidän myyntitiimi kävi koko päivän vilkasta keskustelua meidän omalla standilla. Tää oli jo toinen kerta, kun me oltiin mukana tämän tapahtuman suunnittelussa ja toteutuksessa, ja vaikka viime vuonnakin kaikki meni todella hyvin, tänä vuonna tasoa nostettiin selvästi. Tänä vuonna isossa roolissa oli myös tää todella vaikuttava, yhtenäinen, 12 metriä leveä ja 4 metriä korkea screen-pinta, joka toi tämän tapahtuman visuaalisen ilmeen esiin ihan uudella tasolla. Tämmönen tapahtuma on täydellinen tilaisuus päästä hyödyntämään meidän laajaa osaamista ja monipuolista kalustoa. Tämän tapahtuman suunnittelu aloitettiin jo useita kuukausia etukäteen, ja vaikka paineet voi olla välillä aika kovat, hyvä suunnittelu takaa onnistuneen toteutuksen. Hyvien puheenvuorojen lisäksi tapahtuma-alueella oli koko päivän aivan mahtava tunnelma, ja pääsalin energia oli käsin kosketeltava. Näissä tapahtumissa on aina yhtä hauskaa olla mukana, ja me jäädään innolla odottamaan seuraavaa kertaa.